Tervetuloa taas tähän meidän tilaisuuteemme. Kesä on jo pitkällä ja luonto kukoistaa, kukat kukkii. Ilma on virkistävän raikas, ei niin lämmintä. Tänään aiheenani on Raamatun profetian tai profetioiden täyttyminen historiallisesta näkökulmasta. Ja sitten toisena aiheena olen yhdistänyt siihen 90-vuotiaan norjalaisnaisen näky vuonna 1968. Ja se on hämmästyttävää, että näky on toteutunut lähes kokonaan 2017 vuoteen mennessä. Pyydetään myöskin Jeesusta olemaan kanssamme. Rakas Jeesus, me pyydämme, että sinä olet tässä kanssamme. Sinä avaat meidän ymmärrystämme näkemään aika, missä elämme. Ja myöskin Raamatun historian asioita, jotka ovat liittyneet toinen toiseensa, jotka kaikki kulkevat käsi kädessä. Herra, ohjaa meitä, ohjaa minua esittämään tämä asia niin kuin sinä näit parhaaksi. Herra, anna kaikki syntimme anteeksi, puhdista meidät kaikesta syntisistä veloista. Ota Herranne sinne alttarillesi, puhdista meidän läheisemmekin syntitaakoista. Kiitos Jeesus, että sinä tulet pian takaisin ja me odotamme tuota päivää. Mutta hiljennä nyt mielemme hetkeksi kuulemaan sitä, mitä sinä haluat meille antaa. Jeesuksen nimessä, amen. Babylonia, Medo-Persia, Kreikka sekä Rooma ovat hallinneet maailmassa suuria alueita. Raamattu kuvaa valtakuntia rautana, savena, pronssina, hopeana ja kultana, joista puhutaan Danielin kirjan toisessa luvussa. Kulta oli Babylonia, hopea Medo-Persia, pronssi Kreikka, rauta, rautainen Rooma. Näitä suurvaltoja ei enää ole siinä suuruudessa kuin ne ennen olivat. Mielenkiintoista on, että jalkaterät ovat osaksi rautaa, osaksi ruukkusavea. Haluan teidän kiinnittävän huomion jalkateriin. Jalkaterissä on osa rautaa ja osa savea. Elämme varpaiden aikaa. Rooman vaikutus näkyy ajassamme. Keitä nämä valtakunnat olivat, joita kuvataan Danielin kirjassa ruukkusavena? Siinä kuvataan valtakuntaa, tai voidaan sanoa valtakuntia, joka on jakautunut, mutta siinä on raudan lujuutta, mutta se on osiltaan hauras. Valtakunnat ovat liittyneet toisiinsa aviositein, kuten Raamattu sanoo, mutta ne eivät yhdisty, niin kuin ei rautakaan yhdisty saveen. Me tiedämme Euroopan historiassa, jossa aviositein pyrittiin yhdistämään valtakuntia toinen toisensa. Ehkä voidaan sanoa, sitä on ollut jo vuosituhansien aikana, aina Salomonin päivistä saakka. Daniel puhuu neljästä valtakunnasta.
4 Raamatussa kuvaa koko maan piiriä. Jesajan 11 jae 12 sanoo: Hän kohottaa merkkiviirin kansoille. Hän korjaa talteen eri tahoille hajoitetut maailman 4 kulmalta. Danielin kirjan 7 jae 2 sanoo: Minä näin näyssäni yöllä, miten taivaan 4 tuulta panivat valtameren äkkiä kuohumaan. Jae 17 sanoo: Nuo 4 suurta eläintä tarkoittaa, että 4 valtakuntaa nousee hallitsemaan maailmaa. Sakarian kirjassa 6. luvussa siellä 7 ensimmäistä jaetta. Tässä on lyhykäisesti siitä ajatus, minkä voit itse tarkistaa Sakarian kirjasta. Minä kysyin enkeliltä, joka puhui kanssani, mitä nämä tarkoittavat. Enkeli vastasi: Ne ovat taivaan 4 tuulta, jotka lähtevät liikkeelle koko maailman valtiaan edestä. Matteuksen 24 ja jae 31 sanoo: Suuren torven soidessa hän lähettää enkelinsä 4 ilmansuunnalle kokoamaan kaikkialta maan kaikista ääristä ne, jotka hän on valinnut. Ilmestyskirjan 7 jae 1 sanoo: Tämän jälkeen näin 4 enkeliä, jotka seisoivat maan 4 kulmalla ja pidättelivät maan 4 tuulta. Palataan Danielin kirjaan. Patsasta katsellessasi Daniel sanoi kuningas Nebukadnessarille: Lähti käden koskematta vierimään kivi. Se osui patsaan jalkoihin, jotka olivat rautaa ja savea, ja murskasi ne. Niin murtuivat yhtä lailla rauta, savi, pronssi, hopea ja kulta. Ja niistä tuli kuin ruumenia kesäisellä puimatantereella. Ja tuuli kantoi ne pois, eikä niitä löytynyt mistään. Ja kivestä, joka oli osunut patsaaseen, tuli suuri vuori, ja se täytti koko maailman. Tässä on historiallinen profetia, joka on lähes täyttynyt. Kuuntele Raamatun profetian, täyttyminen on aivan silmiemme edessä. Noiden kuninkaiden aikana on taivaan Jumala pystyttävä valtakunnan, kuuntele, joka ei ikinä tuhoudu, eikä sitä valtakuntaa anneta toiselle kansalle. Se murskaa lopullisesti kaikki nuo valtakunnat ja se pysyy ikuisesti. Kysymyksessähän on Jumalan valtakunta. Danielin profetia ennustaa suurvaltojen muuttuvan kuin ruumeniksi kesäisellä puimatantereella. Viljan leikkuun jälkeen pelloille jää kellertäviä olkia ja niitä kutsutaan ruumeniksi. Kaikki valtakunnat, joista Daniel puhuu, ovat tulleet ruumenien kaltaisiksi. Niitä vaan ei enää ole olemassa siinä mittakaavassa, kuin ne olivat suuruutensa vuosina. Koska Jumala on ottanut heiltä vallan pois, sama pätee meidänkin päivinä. Kukaan hallitsija älköön ajatelko, että hänen valtassa on itsestäänselvyys.
Kukaan tehtävässään oleva älköön ajatelko näin. Jumala voi antaa tehtävän ja ottaa sen pois. Jokaisen tulisi palvella saamassaan tehtävässään tai asemassaan kuin palvelisi Jumalaa. Daniel sanoi, että käden koskematta lähti vierimään kivi. Juutalaisessa ajattelussa kivi kuvaa Messias kuningasta. Jesajan 26 jae 4 sanoo kuningas Jaakon käännös. Sanoo meille, luottakaa aina Herraan. Herra Jehova on ikuinen voimamme. 1992 käännös sanoo, Herra on ikuinen kallio. 1 Pietarin 2 jae 4 sanoo, tulkaa hänen luokseen elävän kiven luo, jonka ihmiset ovat hylänneet, mutta joka on Jumalan valitsema ja hänen silmissään kallisarvoinen. Kivi, jota kutsutaan myös Kristuskallioksi, lähtee käden koskematta ja murskaa jalkaterät, jotka ovat rautaa ja savea. Rauta ja savi eivät voi yhdistyä. Kaiken sen, minkä ihminen rakentaa ilman Jumalaa, muuttuu tuhkaksi ja tomuksi. Jumala on pystyttävä valtakunnan, joka ei ikinä tuhoudu, eikä sitä valtakuntaa anneta toiselle kansalle. Jeesus sanoo, että Jumalan valtakunta on sisällisesti teissä. Jeesus tuli vahvistamaan Jumalan valtakunnan kansalaisoikeudet niille, jotka vastaanottavat lunastusoikeuden Jeesuksen veriuhrin kautta ja ottavat vastaan Jeesuksen kutsun, seuraa sinä minua. Ja voidaan myöskin ajatella tämä ilmestyskirjan teksti 15. luvussa, jakeet 3 ja 4. Se on Jumalan lasten suuri ilo synnistä saadun voiton tähden. Ja se sanoo näin, Raamattu. He ylistävät häntä sanoin, suuret ja ihmeelliset ovat sinun tekosi, Herra Jumala. Kaikki valtias, oikeat ja todet, ovat sinun tiesi, sinä kansojen kuningas, huomaa, kansojen kuningas. Kuka ei sinua pelkäisi, Herra? Kuka ei ylistäisi nimeäsi? Sinä yksin olet pyhä. Tulee päivä, jolloin jokainen, kaikki joutuvat tunnustamaan Jumalan kaikki valtiuden, Jumalan suuruuden, Jumalan kuninkuuden. Raamatussa on selkeä profetaalinen suunnitelma, joka toteutuu hänen suunnitelman mukaisesti. Ilmestyskirjan 14. luvussa puhutaan, minä näin enkelin, joka lensi korkealla taivaan lailla. Hänen tehtävänään oli julistaa ikuinen evankeliumi maan asukkaille, kaikille kansoille, heimoille, kielille ja maille. Enkelillä oli tehtävänä julistaa ikuinen evankeliumi maan asukkaille. Raamattu puhuu ikuisesta evankeliumista,
Mikä tarkoittaa, siis mitä ikuinen evankeliumi tarkoittaa, että sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Evankeliumi, joka on aina ollut olemassa, Kristus vapahtajamme. Hän toi evankeliumin maailmaamme, pelastusevankeliumin, jotta löytäisimme takaisin Jumalan yhteyteen. Ilmestyskirjan 14. luvussa enkeli huusi kovalla äänellä: "Peljätkää Jumalaa, antakaa hänelle kunnia." Mihin on kadonnut Jumalan kunnioitus? Valitettavaa on sanoa, että Jumalan kunnioitus on hävinnyt. Jumalaa ei kuunnella, eikä Jumalan tahdosta olla kiinnostuneita. Kuulee sanottavan, että nyt ei anneta pelolle valtaa. Ihmiset pelkäävät, mikä maanpiiriä kohtaa, mutta Jumalan pelosta ei puhuta sanaakaan. Jumalaa herjataan kirosanoin. Jumalaa ei pelätä. Häntä, joka on luonut ihmisen. Häntä, joka on antanut ihmiselle kaiken sen, mitä ihminen tarvitsee. Mainitsemani 4 suurvaltaa, Babylon, Medo, Persia, Kreikka ja Rooma, eivät halunneet kuunnella Jumalaa ja tehdä Jumalan tahtoa. Valtakunnat muuttuivat ruumeniksi tottelemattomuuden seurauksena, ja tuuli kantoi ruumenet pois, ja näin suurvallat hävisivät maailman historiasta. Peljätkää Jumalaa, antakaa hänelle kunnia. Elämme ajassa, missä kaikki on tullut arkiseksi, mikään ei ole pyhää, jotta sitä voitaisiin kunnioittaa. Kauppojen aukioloajat muuttivat yhteiskuntamme ilmapiiriä arkisemmaksi. Miltä Jumalasta tuntuu sabatin muuttaminen sunnuntaille? Toisen Mooseksen kirjan 31 jae 13. Siellä on sana itse Jumalalta. Hän sanoo: "Pitäkää kunniassa sapatti." Sapatista on tehty markkinapäivä. Pyhyyden ja kunnioituksen ilmapiiri on poissa. Oletko koskaan ajatellut, että tämä on ollut paholaisen suunnitelma jo alun alkaen? Murentaa sapatin pyhyys. Murentaa avioliiton pyhyys. Ihmiselämän arvot ja kunnioitus ovat kadonneet, koska Jumala on hylätty. Seurauksena on ollut toisen ihmisen elämän väheksyminen. Sinun ja minun on hyvä muistaa, että Jumala kunnioittaa ja arvostaa meitä sellaisina kuin olemme. Siksi haluan kysyä, arvostammeko ja kunnioitammeko Jumalaa? Seuraavaksi aion teille lukea erään norjalaisen 90-vuotiaan naisen näyn, jonka hän sai vuonna 1968. Merkille pantavaa on, että vielä 60-luvulla elimme kuin untuvikkojen maailmassa. Kun vertaamme elämään vuonna 2017. Näystä tulee esille se, miten elämän arvot ovat romuttuneet
ihmisen hylättyä Jumalan. Seuraamukset ovat olleet järkyttäviä. Naisen unessa näkemät asiat ovat toteutuneet yhtä lukuun ottamatta, joka odottaa toteutumistaan, jos Jumala katsoo sen ainoaksi keinoksi kutsua ihmisiä parannuksen tielle. Kaikki nämä asiat ovat tapahtuneet sen jälkeen, kun ekumeeninen liike perustettiin 1967. Liike, jolla pyrittiin yhdistämään kristilliset voimat vahvemmaksi linnakkeeksi Jumalaan uskoville. Mitä on tapahtunut kristillisyydessä noiden 50 vuoden aikana? Maailmasta on tullut epävarma, turvaton ja vailla tarkoitusta oleva maailma. Kristilliset arvot on poljettu jalkoihin, koska Raamatun perusarvot on pantu syrjään. Uskonnosta ei saa puhua julkisesti. Sanotaan, että se on henkilökohtainen asia. Vedotaan siihen, että pitää kunnioittaa erilaisia arvoja. Yhteiskuntamme kunnioittaa muita arvoja, mutta kristillisiä arvoja vähätellään. Puhutaan ihmisen vapaudesta ja itsenäisyydestä, mutta samaan aikaan ollaan esimerkiksi keskittämässä rahavirtoja yksien ja samojen tahojen käsiin. Ja näin pyritään kontrolloimaan ihmisten elämää. Jumalan 10 käskyn laki poljetaan häpeilemättä. Väitetään, ettei sitä enää tarvita, koska Jeesus kuoli ristillä ja täytti lain. Toisin sanoen, väitetään, että Jumalaa ei enää tarvita ja jopa pappisviroissa olevien suusta tulee julki epäuskoa Jumalan olemassaolosta, käsittämätöntä puhetta. Jeesus kuoli ristillä lain vaatimuksen tähden. Lain noudattaminen on osoitus kunnioituksesta Jumalaa kohtaan. Jeesus tuli meidän maailmaan rakentaakseen katkenneen yhteyden ihmiseen. Jeesus haluaa luoda henkilökohtaisen yhteyden jokaiseen ihmiseen. Varmasti tämä 90-vuotias nainen kantoi huolta siitä, mihin suuntaan maailma oli menossa vuonna 1968. Näyn kirjoitti muistiin Emmanuel Minos, mutta harkinnan jälkeen hän ei pitänyt soveliaana julkaista näkyä sen radikaalin sisällön vuoksi. Olihan olosuhteet aivan erilaiset vuonna 1968 ja asia unohtui 85 vuodeksi. 25 vuotta myöhemmin Emmanuel Minos löysi kellastuneen paperin, johon hän oli kirjoittanut muistiin naisen näyn, ja pelästyi lukiessaan sen sisältöä. Nainen kertoo, minä sain nähdä maailman karttana. Minä näin Euroopan maasta maahan. Ja näin Skandinavian ja Norjan. Minä näin asioita, joita tulee tapahtumaan juuri ennen Jeesuksen paluuta. Juuri ennen kuin suuri onnettomuus purkautuu ihmisten päälle. Onnettomuus, jonka vertaista emme koskaan ole kokeneet ja nähneet.
Aivan ennen Jeesuksen paluuta ja koettelemusten alkua koemme liennytyksen ajan, jollaista ei koskaan ennen ole ollut. Tulee rauha, ja tämä rauha kestää pitkään. Tänä rauhan aikana tapahtuu sotavarustusten supistamista monissa maissa, myös Norjassa. Kolmas maailman sota syttyy tavalla, jota kukaan ei ole odottanut, ja odottamattomalta suunnalta. Ja me olemme yhtä valmistautumattomia kuin olimme huhtikuun 9. päivänä 1940. Silloin Saksa miehitti Norjan. Nainen jatkaa näyn kertomista. Minä näin kristittyjen keskuuteen tulevan vertaansa vailla olevan välinpitämättömyyden, lankeemuksen tosi elävästä kristillisyydestä. Muodollinen kristillisyys on vallannut sijaa kristityksi tunnustautuvien keskuudessa. Välihuomautuksena voi sanoa, että muotomenot hallitsevat Jumalan palveluksia. Tosi elävä kristillisyys on haudattu muotomenojen alle. Merkille pantavaa on naisen näyssä, kun hän sanoo, aikana ennen Jeesuksen paluuta kristityt eivät tule olemaan avoimia tutkistelevalle julistukselle. Mitä hän tällä tarkoittaa? Missä ovat Raamatun opettajat? Missä on Raamattua tutkiva jäsenistö? Kun kansalta puuttuu opettajat ja kansa itse ei tutki Raamattua, eihän siitä seuraa kuin lauma hajallaan olevia ihmisiä. Ja yksi sanoo sitä ja toinen tätä. Ja tähän voi todella lisätä sen. Ihmiset eivät halua ottaa selvää asioista, vaan luottavat siihen, mitä heidän kirkoissa opetetaan. He eivät vaivaudu. Jos tulee eriävä näkökanta, he eivät välitä ottaa selville, voisiko se asia ollakin toisin. Elikkä ei olla avoimia tutkistelevalle julistukselle. Kuten sanoin, liturgiat ja sakramentit näyttelevät pääosaa Jumalan palveluksissa. Monet tyytyvät muotomeno Jumalan palveluksiin ja korvaavat sillä tutkistelevan eli uskonnollisen reformaation henkilökohtaisessa uskon elämässä. Ajattelu, että kristillisyys on henkilökohtaista eikä siitä puhuta yleisellä tasolla. Se on aika yleistä. Monet kuuluvat valtionkirkkoon, eli nyt puhun luterilaiskirkosta ja ortodoksikirkkoja niin poispäin. Monet kuuluvat valtionkirkkoon pelkästään lapsikasteen, ripille pääsyn, avioliittoon vihkimisen ja hautaamisen tähden. Kuitenkin vain pieni vähemmistö perustaa elämänsä uskolle. Rituaaleihin perustuva usko ei ole pelastavaa uskoa. Se on vain muotomenoja. Tarvitaan tutkivaa uskoa, Jumalsuhteeseen perustuvaa uskoa, elävää uskoa, joka syntyy Jumalan sanan tutkimisen pohjalta. 90-vuotias nainen sanoo, että ihmiset eivät tule kuuntelemaan julistusta synnistä ja armosta, laista
ja evankeliumista, katumuksesta ja parannuksesta. Ei saa puhua mistään kielteisestä asiasta, joka voisi loukata kuulijaa. Julistus ei miellytä, koska siinä vedotaan parannuksen tekoon. 90-vuotias nainen sanoo, tilalle tulee toista laatua olevaa julistusta, jonkinlaista onnellisuutta tavoittelevaa kristillisyyttä. Eikö se näin ole tänä päivänä? Opetetaan armosta, te olette pelastetut yksin armosta. Se on totta. Mutta Raamattu sanoo, että uskosta vanhuskas saa elää. Usko ilman tekoja on kuollut. Uskon vanhurskaus on käytännön kristillisyyttä. Ei se ole mikään tunne, vaan se on periaate. Sitoutua elämään Jumalan sanan ohjeiden mukaisesti. Kasvaa ihmisenä Jumalan lapseuteen. Ja kuolla synnilliselle ihmisluonnolle ihmisessä. Eli sanoakseni tämä vielä selkeämmin, kuolla sille meidän synnilliselle luonnolle, mikä meillä jokaisella on. Ja tämä tapahtuu Jumalan voiman, armon kautta. Sitten ajattelu, pitää menestyä ja päästä eteenpäin. Silloin ollaan onnistuttu. Norjalainen nainen sanoo, että kyseessä ovat aineelliset asiat, tavalla, mitä Jumala ei koskaan ole luvannut. Kirkot, vapaakirkot ja rukoushuoneet tyhjenevät yhä enemmän. Näin on tapahtunut. Ristin ottamisen ja Jeesuksen julistuksen sijalle on tullut viihde, taide ja kulttuuri. Sinne, missä pitäisi olla herätys, hätä- ja parannuskokoukset, konsertteja, taidetta ja jopa jääkiekkoviihdettä, tuodaan kirkkoihin. Onko se Jumalan palvelusta? Todellista Jumalan etsintää on enää vähän nähtävissä. Norjalainen nainen sanoo, että tämä tulee tapahtumaan suuressa määrin juuri ennen Jeesuksen toista tulemista. Ja onnettomuus murtautuu päällemme. Norjaa kohtaa vertaansa vailla oleva moraalinen hajoaminen. Ihmiset tulevat elämään niin kuin naimisissa olevat olematta naimisissa. Yhteen muuttaminen ennen avioliittoa lisääntyy suuressa määrin. Tämä tapa tulee hiipimään kristillisiin seurakuntiin ja tätä ei aktiivisesti vastusteta. Synti luontoa vastaan suvaitaan aivan ennen Jeesuksen paluuta näytetään TV-ohjelmia, joita emme ole koskaan ennen nähneet. TV tulee täyttymään niin hirvittävästä väkivallasta, että se opettaa kansaa murhaamaan ja tekemään lopun toisistaan. Kaduilla kävelemisestä tulee turvatonta. Kansa tulee omaksumaan sen, mitä he näkevät. Eikä silloin tule olemaan vain yhtä vaihtoehtoa televisiossa, vaan tarjonta tulee olemaan laajaa. Televisio tulee toimimaan juuri niin kuin radio. Voimme ruuvata niin kuin siihen aikaan ruuvattiin. Voimme ruuvata ohjelmasta ohjelmaan, jotka tulevat olemaan täynnä väkivaltaa. Ja kansa pitää tätä viihteenä. Pahimmat ajateltavat murha ja väkivalta
Käsikirjoitukset lavastetaan näytettäväksi ja tämä leviää yhteiskuntaan. Sukupuoliyhdyntäkohtauksia tullaan näyttämään. Kaikista intiimimmät asiat, jotka kuuluvat avioliittoon, näytetään ruudussa. Tämä tulee tapahtumaan ja sinä tulet näkemään sen toteutumisen. Ne lait, jotka meillä nyt on, tullaan rikkomaan. Ja kaikista epäsiveellisintä tullaan näyttämään silmiemme edessä. Kuunnelkaa, mitä hän sanoo. Kansaa köyhistä maista virtaa Eurooppaan. He tulevat myös Skandinaviaan ja Norjaan. Kansa ei pidä siitä, että he ovat täällä ja tulevat olemaan kovia heitä kohtaan. Heitä tullaan kohtelemaan yhä enemmän kuin juutalaisia ennen sotaa. Eikö näin ole tapahtunut? Valtavat ihmismassat ovat lähteneet paremman elintason toivossa tai sotaa pakoon Euroopan maihin, missä ei ole sotia tietystikään, tai johonkin muuallekin. Tämä kaikki on tapahtunut meidän silmiemme edessä. Pakolaiset eivät aina ole saaneet asiallista kohtelua paikallisilta. Norjalainen nainen jatkaa. Silloin meidän syntymme mitta on täyttynyt. Tämä tapahtuu aivan ennen Jeesuksen paluuta ja ennen kuin kolmas maailmansota syttyy. Hän sanoo, siitä tulee lyhyt sota. Kaikki, mitä olen sodasta kokenut, on vain lasten leikkiä verrattuna tähän. Se alkaa tavallisena sotana, mutta se tulee leviämään ja se päätyy atomipommeihin ja ilma tulee saastumaan niin, ettei sitä voi hengittää. Ja tämä kohtaa monta maan osaa. Amerikka, Japani, Australia, rikkaat maat. Vesi tulee pilaantumaan. Emme voi viljellä maata siellä. He, jotka ovat jäljellä rikkaissa maissa, yrittävät paeta köyhiin maihin, jotka eivät ole vahingoittuneet. Siellä heitä kohdellaan niin kuin me kohtelemme heitä täällä. Eivätkä he ole halukkaita ottamaan meitä vastaan. Lopuksi nainen sanoo, minä olen iloinen siitä, ettei minun tarvitse kokea tätä. Mutta kun aika lähestyy, sinun on rohkaistava itsesi ja matkustettava ympäri ja varoitettava ja kerrottava kansalle, mitä minä olen nähnyt. Ystävät, suurin osa naisen saamasta näystä on toteutunut. Nyt ajatellaan, että ihmiset ovat niin fiksuja ja hienotunteisia, etteivät voisi tuhota toisiaan. Tosiasia on, että mitä enemmän ihmiset, kansakunnat vastustavat Jumalan auktoriteettia ja työttävät Jumalan tahdon syrjään, tilalle laitetaan ihmiskäskyjä. Tästä seuraa ja on jo seurannut syvä moraalinen turmellus ja väkivalta. Kirkkokuntien moraalisen rappeutumisen syynä on maailmanmielisyys, nautinnon halu, Jumalan tahdon vastainen uskon elämä, ihmiselämän halveksiminen, omien etujen ajaminen, omien arvojen korottaminen Jumalan arvojen yläpuolelle. Jumalan huuto kuuluu meluavaan, viihteelliseen, huvittelun haluiseen maailmaan. Katso Jumalan karitsa,
joka ottaa pois maailman synnin. Minun rauhani minä annan teille, en minä anna teille niin kuin maailma antaa. Väsynyttä minä juotan, nääntyneen minä ravitsen, sanoo Jumalan sana. Jeesus kutsuu hengelliseen paastoon, rukoukseen. Jesaja sanassaan kirjoittaa, näin sanoo Herra, minä yksin olen Herra. Ei ole muuta pelastajaa kuin minä. Lopuksi haluan teille lukea psalmien kirjan 2. luvusta ajatuksia yhteenvetona tämän puheenkin johdosta. Miksi kansat kapinoivat, kansakunnat juonia punovat? Miksi kuninkaat nousevat kapinaan? Hallitsijat liittoutuvat keskenään Herraa ja hänen voideltuaan vastaan. Hän, joka hallitsee taivaassa, nauraa. Herra pilkkaa heitä. Hän puhuu heille vihassaan ja kauhistuttaa heidät kiivaudellaan. Minä itse olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhälle vuorelleni. Nyt kerron, mitä Herra on säätänyt. Sinä alistat kansat rautaisella valtikalla. Murrat ne kuin saviastian. Tulkaa siis järkiinne kuninkaat. Ottakaa oppiaksenne maan mahtavat. Pelätkää Herraa, palvelkaa häntä, vaviskaa, kohottakaa hänelle riemuhuuto, tervehtikää poikaa hänen voideltuaan. Tässä oli vakava sanoma, ystävä. Maailman kello tikittää viimeisiä hetkiä. Ollaan valmiita, kun Jeesus tulee. Hän antaa voiman jokaiselle hänen seuraajalleen olla uskollinen, missä olosuhteissa kukin meistä onkin. Rakas Jeesus, minä haluan siunata vielä kaikki kuulijat. Herra, siunaa meitä. Herra, varjele meitä. Herra, valista kasvosi meille. Herra, käännä laupiat kasvosi meidän puoleemme. Anna meille sinun rauhasi nimeen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen.